tänään olisi sitten tarkoitus tekaista se TV-taso ja sitä ennen, niin tässä minun edessä oleva runko, niin tästä tulee autotallin pöytä tai semmoinen apupöytä, lisäpöytä. Ja ei kai siinä. Mä alan touhuille ja pistän musiikit soimaan ja en kauheasti välttämättä porise sinä aikana. Eli nyt sitten tarkoituksena on mitata ja sahata se pöydän kansi oikeaan kokkaan. Niin. Joo, eli kävin tuossa mittaamassa. Television levyys oli 172,5 senttiä. Ja mä ajattelin, että varmaankin hyvä leveys olisi silloin 173. Eli tässä mä nyt katsoin sitten sen, että paljonko se on se tuo. Se on tasan 30 milliä. Paljonko tuo terää vie tuosta. Paljonko se terää vie tuosta. Tai vastestaan tuohon terään reun. Sitten säädetään toinen puoli. Tuo vähän alle. Tuo just hyvä. Ja sitten pitää tietenkin muistaa, että nämä laittaa oikealle puolelle nämä. Sitten tarvittaisiin vähän sahausavustajia. No niin. Eli mä sahaan tuosta poikki. Niin tämähän pää yrittää joko keikata näin päin tai näin päin.
Mutta saa 30 milliä. Joo. Noin. Ja sitten ei muuta kuin kavennetaan ja aletaan suunnitella jalkojen ruuvausta. Reikkien merkkaamiseen on tietenkin montakin eri keinoa. Meillä kun on nyt tässä niin 5 millin, tai se taitaa olla 5,5 millin, ja katsotaanpa kumpi se on. Joo, 5. Niin me yleensä tein sen näin. Siivoillaanpa työkalut pois ja käännetään pöytä oikein päin paikalleen ja katsotaan sitten hiontatarve. Otan 320 paperin ja hion tämän käsin. Tällä vaan mä arvistan, että otetaan kaikki semmoset tikuut.